Jip, jip, jip. Ja sitten se sanoo myös ding, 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 ding. Joo. Iltaa vaan kansalle. Tää sunnuntai on kyllä ollut niin turhanpäiväinen päivä, kun mitään oo tehnyt kun löyhännyt vaan kotona ja pelannut Witcheria. Mut sitä se viikonloppu teettää. Ja Witcher on hyvä peli ja koukuttava peli. Kiva, että on löytynyt semmonen. Ainakin minä on iloinen siitä. Nyt mä oon täällä piekkusmuotoisella iltalenkkisellä. Täällä mennään ja meinataan. Mä vedin äsken pienet hölkät, niin mulla on pikkusen henkästys, mutta semmoiset hassut se täällä tänä päivänä. Ei oo paljon mihään sen kummempaa. Sitten kun me vaelletaan pimeyteen, niin otan taskuklamppu. Kattokaa kun pimeys valtaa. Näin se käy. Pimeydessä. Kierretään tuon lumipenkan yli. In darkness, we shall see. No, täällä menee mukava polku. Polun tynkä. On limaa. Tuo juokseminen pistää mulla liman tuppaamaan suusta ulos. Ei kiva. Varo. Tie. Mä aion mennä sinne. Siitä mä menen. Siinä se on. Mä menen sen yli. Tuli oikein kylmät väreet. Eikä se voi johtua tästä pakkasesta mitenkään. No niin, nyt tiskaillaan. Reippahasti tiskaillaan. Ja sit pääsee syömään kanasiipiä puhtailta lautasilta. Nam nam. Oli vähän kylmä lenkki ulkona, tommonen aika vilponen ilma. No niin, makustellaan nyt vähän sen tämmösiä uunikanoja. Sarjoisen ja ties minkämoisen loisen kanaa. Tämmöstä uunia. Sinne on kaikki lime-majoneesit ja teriyaki-kastikkeet ja tuliset kastikkeet heitetty. Otetaan kanankuipina ja kyllä on hyvää. Maitsikasta ja makeaa. Ja sottasta kuin mikä. Tuosta vähän riisiä ja kyllä nämä uunikana siipiset on. Näitä kelpaa mussuttaa. Tää on tämmönen mukbangi nyt. Oi. Kulinaristinen kokemus. Oikein. Semmonen, että Mihelinukkokin niitä renkaita paukuttelis. Mihelinukkokin niitä vatsaansa renkaita paukuttelis, kun tätä söis. Aha. Ja antais niitä tähtiä sieltä makkaroiden välistä. Tää makujen riemuvoitto on niin mahtava. Hiki laiskan syödessäkin. Upea puskemaan. Riisit kans samaa leipäluukkuseen. Heijaa. Vatsa kiittää. Vatsa sanoo kiitos. Sinne uppos. Päivän filosofinen piirustus on... kuvitellaan vaikka, että meillä on tässä tämmönen... kahvimuki.
Sieltä tulee noita höyryjä. Niin elämä on vähän niinku kahvimuki. Tai enemmänkin se neste siellä kahvin sisällä. Eli niin sanottu kahvi. Koska kun me mietitään asiaa, niin se neste kelluu siellä kivasti väreille ja aaltoille. Vähän niin kuin elämä aikanaan. Toi on sen kupin reunukset. Tää on tämmönen 3D. Se neste väreilee siellä. Sitten se ei ole ikuista, koska kahvikuppi vaikka kaatuu nurin, niin se neste valuu ulos sieltä. Tulee tämmösiä niinku pisaroita ihan. Se neste leviää ihan minne sattuu. Vähän niinku elämä, se voi tulla yllätyksiä. Kuppi kaatuu nurin ja leviää kahvit. Tai sitten kun kahvi antaa sillä kauan seistä, sillä mugissa on joku hassu slogani tai jotain. Kun kahvi siellä tarpeeksi kauan seisoo, niin ne höyryt menee pois ja se kylmenee. Vähän niin kuin elämä. Kun ihmisestäkin tulee tämmönen luurango loppupeleissä, tämmönen kylmä. Vähän niin kuin kahvi, joka kylmenee. No mitä me tästä opimme, niin olkoon teidänkin seuraava päivä vähän enemmän kahvikuppismaisempi. Ja siinä se. Hyvää yötä.